No, ei ihan vielä. Salibandyliiton strateginen tavoite olla vuoteen 2028 mennessä maailman paras salibandymaa. Vaikka miehet ovatkin kaksinkertaisia maailmanmestareita peräkkäin, niin tavoitteeseen on vielä matkaa. Maajoukkuetoiminta on isossa roolissa, mutta tavoite kattaa paljon muutakin. Sen saavuttaaksemme meillä täytyy olla myös muun muassa maailman parhaat sarjat, seurat ja pelaajat. Sekä naisten ja tyttöjen maajoukkuiden pitää myös pärjätä. Teemme kovaa ja järjestelmällistä duunia, ollaksemme entistä vahvempia ja parempia. Maajoukkuetoiminta mahdollistaa maajoukkueillemme osallistumisen kansainväliseen huippu-urheilutoimintaan. Suunnitelmassa ovat arvokisat, karsintoineen, maaottelut ja harjoitusottelut. Lisäksi toimintaan sisältyy kokonaisvaltainen kehittymisen seuranta Eerikkilän urheiluopiston kanssa, pelaajien kehittäminen yhdessä seurojen kanssa, kansainvälisen pelin vaikutteiden tuominen valmennusosaamisen kehittämiseen sekä yhteistyö ja vuorovaikutus maajoukkue- ja seuratoimijoiden välillä. Maajoukkuetoiminta tarjoaa siis lajin absoluuttisen huipun pelaajille, valmentajille ja muille maajoukkuetoimihenkilöille. Se on motivaattori ja tavoite arkitoiminnassa. MM-kisoissa menestys vahvistaa lajin näkyvyyttä, mielikuvaa ja arvostusta. Lisäksi maajoukkuetoiminta ja pelaajat ovat tärkeitä esikuvien ja esimerkkien luomisessa erityisesti nuorille. Toiminta osallistuu vuosittain noin 200 pelaajaa. Toiminnasta vastaa Suomen Salibandyliiton huippu-urheilusektori yhteistyössä Eerikkilän valmennuskeskuksen kanssa. Me todella halutaan olla maailman ykkönen salibandyssä ja me uskomme, että me se tavoite saavutetaan, vaikka on meille vielä tosi paljon duunia jäljellä.